Tervetuloa tänne Luonnonfilosofian seuran esitelmätilaisuuteen, joka on nyt toinen tänä syksynä. Pienenä kertauksena ja linjauksena meillähän oli Johanna Blomqvistin hypertodellisuus ensimmäinen tilaisuus ja se oli aika railakas startti, oli paljon keskustelua ja paljon porukkaa ja nyt on sitten Juha Samela puhuu aiheesta. Hän on fyysikko koulutukseltaan ja sitten tätä meidän ydinaluetta edustaa. Hän puhuu aiheesta, mikä rooli on laskennallisella fysiikalla luonnontieteellisessä selittämisessä. No niin Juha, ole hyvä. No niin, hyvää iltaa kaikille. Toivottavasti täältä kuuluu nyt kovaäänisestäkin ääni. Tässä on menossa koko ajan tämä esitelmä striimaus tuonne verkkoon ja sen takia täytyy puhua täältä oikein näin virallisen tuntuisesti puhujapöntöstä ja yleisöön on sitä vähän etäisyyttä, mutta toimitaan nyt sitten näiden tekniikan reunaehtojen mukaan. Eli kiitoksia siitä, että olette tulleet ja on tällainen tilaisuus minulla puhua tästä aiheesta, jota olen pitkään harrastanut ja olen siitä kovin kiinnostunut. Tuossa otsikossa puhutaan laskennallisesta fysiikasta, laskennallisesta tieteestä, voisi myös puhua. Pääasiassa puhun sitten tietokonesimuloinneista, koska ne on luonnonfilosofisesti sitä kaikkein mielenkiintoisinta aluetta tästä laskennasta. Ja miksi tämä aihe voisi olla kiinnostava? No ensinnäkin tämä tietokonesimulointi, se on merkittävä keino fysiikan tutkimuksessa ja myös muiden luonnontieteiden tutkimuksessa tänä päivänä. Ja tutkimustulokset, ne johtavat sitten siihen, että niiden perusteella tehdään päätöksiä ja voidaan sanoa, että tämmöiset simulointien tulokset alkavat olla yhteiskunnallisesti erittäin merkittäviä, kuten kohta huomataan. Tieteen filosofisesti tämä digitaalisesti tehty tiede on aika uusi asia ja sen takia se on vasta hahmottumassa, että mitä se tarkoittaa tieteen filosofisesti. Aihe on senkin vuoksi mielenkiintoinen ja tulevaisuus tietysti näyttää siltä, että tämä kehitys jatkuu. Tekoäly tulee ottamaan tärkeämmän roolin tieteen tekemisessä ja se on tietenkin aika merkittävä asia todennäköisesti. Päivän aiheita tai illan aiheita on tuossa. Ensin pikkasen selitän, millä tavalla ymmärrän tämän luonnontieteellisen selittämisen ja sitten pieni johdanto tähän tietokonesimulointiin. Pääosa ajasta käytetään esimerkkeihin, ihan käytännön tutkimusesimerkkeihin, koska ne valaisee sitä, että mitkä ne luonnonfilosofiset asiat ovat, jotka nousevat näistä tutkimuksista esille. On hyvä tietää sitä käytäntöä pikkasen. Ja sitten lopuksi annetaan ajatuksen vähän enemmän lentää ja puhutaan tämän alan haasteista ja mahdollisuuksista ja jonkun verran myyteistäkin. Tässä on ollut aikaisemmin puhetta muun muassa 2 viikkoa sitten jälleen tästä simulaatiohypoteesista, joka on aivan eri asia kuin mitä tänään ajattelin käsitellä, että tämän päivän aihe on hyvin käytännöllinen ja tämmöinen luonnontieteen tekemiseen liittyvä, ei mikään semmoinen kauaskantoinen, lennokas, filosofinen spekulaatio. Niillä on oma arvonsa, mutta tänä iltana keskitytään tähän käytäntöön. Tässä esityksessä mä käsitän tämän luonnontieteellisen selittämisen myös käytännöllisesti, eli se on jonkin luonnon ilmiön ymmärtämistä sillä tavalla, että sitä ilmiötä on systemaattisesti tutkittu ja saatu yleisesti luotettavilla menetelmillä tuloksia, jotka sitten
sopivat aikaisempiin teorioihin, sopivat aikaisempiin selityksiin, pystytään esittämään loogisesti ja vakuuttavasti. Ne perusteet julkaistaan ja sitten aika laaja ihmisyhteisö tulee yksimielisyyteen, että tämä selitys on sellainen, johon me luotamme. Kysymys on loppujen lopuksi aina luottamuksesta. Tietenkin on niin, että tieteen filosofiassa tämä selittäminen, tämä on iso kysymys ja tällainen käytännön näkökulma siihen on pelkkä pintaraapaisu. Siinä on paljon hyvin syvällisiä tietoteoreettisia asioita, mutta tämän päivän tarpeisiin riittää tämä käytännön selitys selittämisestä. Siitä on hyvä video olemassa tuolla YouTubessa, tämmöinen fyysikko, viime vuosina kuuluisimpia fyysikoita kuin Richard Feynman. Häneltä kysytään, että miksi kahden magneettisen kappaleen, miksi ne hylkivät toisiaan tai vetävät toisiaan puoleensa riippuen siitä, miten päin niitä työnnetään toisia kohti. Ja hän sitten selittää sitä asiaa, että miksi ihminen kysyy. Miksi ihminen kysyy tällaisia kysymyksiä ja mitä siihen voidaan vastata ja päätyy lopulta siihen, että me ei koskaan päästä ihan sinne perille asti lopulliseen selitykseen. Päästään tämän magnetismin kanssa siihen, että on olemassa elektrodynamiikan teoria, joka on monipuolisesti havainnoilla varmistettu ja se on sitten sellainen selitys, joka siellä pohjimmiltaan on, sen pitemmälle ei päästä. Se on hyvin mielenkiintoinen pieni 15 minuutin pätkä ja muutenkin suosittelen, että googlaatte tai menette YouTubeen ja katsotte Feynmanin videoita, koska hänellä on aivan ilmiömäinen kyky selittää fysiikan asioita sillä tavalla, että sanotaan 15 minuutissa hän pystyy selittämään yhtä paljon melkein kuin jossakin yliopisto-oppikirjassa on koko nidoksessa. Kautta aikain, vuosikymmenien ajan jo fysiikan opiskelijat on lukeneet hänen kirjojaan ja katselleet häntä videoita. Suosittelen. Esimerkki tuosta luonnontieteellisestä selittämisestä. Kun joulu tulee, niin tarkastellaan kynttilää, joka palaa. Ja mehän tiedetään se, että palaminen on sitä, että kappaleesta irtoaa flogiston nimistä ainetta. Ja kun se sieltä lähtee, se flogiston, niin tietysti kappale tulee keveämmäksi ja sen lisäksi esimerkiksi kun puu palaa, niin se tuhkahan, siitä jää semmoinen kasa, siinä ei ole enää rakennetta, niin se osoittaa sen, että flogiston on myös tällainen aine, joka pitää kappaleet kasassa, antaa niille struktuurin. Ja tämä vapautunut flogiston näkyy meille liekkinä ja mihin se sitten menee? Se menee ilmaan, johon se jää sitten olemaan jossakin muodossa. Sitten aikanaan todettiin, että metallissa se käykin niin, että se oksidi on painavampaa kuin se alkuperäinen metalli. Metallien palamisessa niin piti olettaa, että flogistonilla on negatiivinen massa. Se on sikäli ihmeellinen aine. Tämä on esimerkki luonnontieteellisestä selityksestä, joka 1700-luvulla oli vallitsevaa tiedettä ja jota vakavalla mielellä tutkittiin. Se saattaa meistä tänä päivänä vaikuttaa hupaisalta, kun me tiedämme paljon enemmän. Me tiedetään muun muassa, että aine koostuu atomeista ja tiedämme, minkälaisia kemiallisia reaktioita palamisessa tapahtuu. Vapautuu lämpöä ja niin edelleen, mutta silloin ei tiedetty. Tämä oli silloin paras yritys. Ja se perustui ihan niihin havaintoihin, mitkä sen aikaisilla ihmisillä oli. Tästä on paljon kirjoitettu ja eräs opiskelukaverini teki gradunkin tästä flogiston teoriasta aikanaan. Se on mielenkiintoinen tieteen historian palanen. No tästä voi heti päätellä sen, että tämä selittäminen ei ole tänä päivänäkään yksiselitteistä eikä lopullista. Mikään tosiasia ei kerro sitä, että ne selitykset, mitkä meillä tänä päivänä on luonnonilmiöistä, ne olisivat esimerkiksi 200 vuoden kuluttua voimassa. Ehkä osa niistä on, ehkä ne ovat osittain. Uskon, että ne ovat osittain
mutta voi olla paljon sellaista, mistä emme pysty edes kuvittelemaan tänä päivänä. Ja tieteelliselle selittämiselle on luonteenomaista tämä muuntuvuus, ja se tulee tässä simuloinnissa aika hyvin esille, että luodaan malleja, saadaan selityksiä, tutkiskellaan niiden luotettavuutta, vaihdetaan selityksiä. Sehän on sitä tieteen eteenpäin menoa parhaimmillaan. No, tämä simulointi on sitten todellisuuden jäljittelyä. Ja tietokonesimulointi on sitä, että se tehdään digitaalisella nykyaikaisella tietokoneella. Simulaatiotahan voidaan tehdä esimerkiksi rakentamalla laitteistoja, jotka muistuttaa sitä alkuperäistä ilmiötä. Tässä on juuri mietinnän alla semmoinen eräs seuramme jäsen on rakentanut tämmöisen simulaation kaksoisrakokokeesta, fyysisen, hyvin mielenkiintoisen simulaation, mutta en sitä voi enempää nyt tässä paljastaa muuta kuin tällaisen ennakkotiedon, että ehkä hän sitten täällä seurassa esittää, että minkälainen se on. Simulaattoreita on lentokonesimulaattoreita ja kaikenlaisia, mutta tietokonesimulointi on sitä, mitä tehdään tieteessä ja mikä on se valtavirta. Perinteisestihän luonnontiede, fysiikka ja kaikki luonnontiede jaetaan teoreettiseen ja kokeelliseen puoleen. Teoriolla vedetään yhteen sitä, mitä kokeissa on havaittu. Pyritään saamaan teoria, joka on mahdollisimman kattava ja siisti, niin kuin täällä seurassa ollaan monta kertaa keskusteltu. Että se on myöskin näiden teorioiden kriteeri, tämä eräänlainen tyylipuhtaus ja yksinkertaisuus. Mutta näiden kahden lajin lisäksi on tullut tämä laskennallinen tiede, joka on kasvanut, sanotaan, sen alku oli noin 60 vuoden takana. Ensimmäiset fysiikan simuloinnit tehtiin 1957 ja varsinaisesti 70-luvulta lähtien se lähti kasvamaan. Ja sisältää 4 tuommoista isoa aluetta: mittaustulosten käsittely ja analyysi, jossa tietenkin mittaustuloksista johdetaan sitten empiirisiä malleja tai korrelaatioita ja mitä nyt sitten missäkin tutkimuksessa halutaan tehdä. Mittaustuloksia voi olla hyvin runsaasti ja ne vaatii erilaista käsittelyä ennen kuin ne saadaan sitten ymmärrettävään muotoon. Numeerinen ratkaiseminen on sitä, että meillä on teoria ja käytetään sitten numeerista analyysiä, matematiikan keinoja laskemiseen. Lasketaan siitä tuloksia teoriasta ja voidaan sitten verrata teoriaa kokeisiin. Suurten tietomassojen analyysi on tämä uusin alue. Esimerkiksi hiukkasfysiikassa saadaan valtava määrä tietoa hiukkasten törmäyksistä jossakin CERNin hiukkasilmaisimessa, ja tietokoneella seulotaan sieltä esille mielenkiintoisia tapahtumia. Ja tähän seulomiseen liittyy myös se, että välttämättä ei ole ennalta määritelty, mitä siellä etsitään, vaan annetaan sitten tämmöisen tekoälyohjelman myöskin löytää lainalaisuuksia, joita ei ehkä osattaisi kysyä. Toivotaan, että ne sitten tällaiset yllätykset johtaisivat johonkin mielenkiintoiseen löytöön. Ja sitten on tämä tietokonesimulointi, jota voi myös luonnehtia, että se on monimutkaisten systeemien hahmottamista. Eli tässä esityksessä tämä tarkoittaa tämä simulointi tietokoneella tehtävää mallinnusta, jossa tämä malli askeltaa ajassa eteenpäin, eli meillä on aika mukana tavalla tai toisella. Aika kulkee askeleittain ja askeleen pituudet voi vaihdella, mutta tämä on se oleellinen niin kuin tietokonesimuloinnin tunnusmerkki. Ne, jotka tuntee tätä aluetta, niin tietää, että on olemassa semmoisia, jossa tämä aika ei vastaa simulointi, jossa aika ei vastaa fyysistä aikaa, vaan täytyy vähän käyttää mielikuvitusta, että ymmärretään sen ajankuluksi. Mutta näin pääsääntöisesti voidaan sanoa, että simulointi on ajassa askeltamista. No, miksi tätä sitten tehdään ja miksi tämä on saavuttanut suurta suosiota, ja tähän käytetään itse asiassa hyvin paljon rahaa
Ensimmäinen syy löytyy ihan tästä fysiikasta, fysiikan puolelta, on se, että me pystytään ratkaisemaan analyyttisesti itse asiassa vain varsin yksinkertaisia asioita. Jos me ajatellaan, että joku kulkee tasaisella nopeudella, niin on helppo tietenkin laskea, että lähtee tästä pisteestä eteenpäin, että aikaa kuluu niin ja niin monta tuntia, niin kuinka pitkällä hän on, kun hän on taivaltanut tasaisella nopeudella. Mutta jos tämmöinen kappale tai olio tai mikä se sitten matkaa tekeekin, niin jos siihen vaikuttaa voimia, jotka mutkistaa sitä matkaa, nopeus vaihtuu, pysähtyy välillä kokonaan tämä kulkija, jakautuu kahtia, yhdistyy, erilaiset kappaleet vuorovaikuttaa keskenään, tulee hyvin monimutkaisia systeemeitä. Näitä on hyvin vaikea lähteä sitten ratkaisemaan matemaattisesti. Itse asiassa kolmen vuorovaikuttavan kappaleen ilmiö on jo sellainen, jossa tulee haasteita eteen. Tuossa näkyy tuommoinen alkeellinen laatikko, jossa on 3 kappaletta. Niiden välillä on jonkunnäköinen vuorovaikutus, ne poukkoilee siinä. Se on simulointi, visuaalinen kuva simuloinnista hyvin yksinkertaisessa muodossa. Mä ajattelin, että näytän teille, kun niitä on paljon tällaisia erittäin näyttäviä visualisointeja erilaista simuloinnista, mutta sitten laskin, että emme joutuisimme istumaan täällä puoleen yöhön asti, jos kävisimme niitä kauniita visualisointeja läpi. Ja annan vaan sellaisen vihjeen, että siellä YouTubessahan niitä sitten on. Siellä on tosin kyllä kaiken näköistä, niin kuin tiedätte, huuhaatakin, mutta kyllä sieltä löytyy ihan tieteellisiä simulointeja alalta kuin alalta. Ja tähän kuuluu se taiteellinen puoli ja ne visualisoinnit sitten, jotka tekee niistä kivan näköisiä katsoa. Mutta se tiede on siellä taustalla. Ja se oleellinen asiahan näissä hyödyissä on juuri se, että nämä monimutkaiset järjestelmät pystytään hahmottamaan paremmin kuin mitä me pystyisimme ne matemaattisesti ratkaisemalla tai pelkän intuition avulla ymmärtämään. Ja siinä on ehkä tämä simuloinnin voima. Ja silloin me tullaan ihan siihen kysymykseen, että jos me niin kuin ymmärretään simuloinnin avulla jokin ilmiö, niin mitä se ymmärtäminen sitten on? Sanomme, että ymmärrämme tämän tieteellisesti, kun se on simuloitu. Ja tietenkin voi olla niin, että on paljon myöskin sellaisia ilmiöitä, joita on äärimmäisen vaikea tutkia kokeellisesti. Kohta nähdään esimerkki sellaisesta ilmiöstä. Siinä simulointi voi tulla avuksi siihen palaseen, jota ei kokeellisesti nähdä. Ja me nähdään niin kuin piste A ja piste B kokeellisesti, mutta siinä välillä olevaa asiaa niin emme pysty havaitsemaan, mutta pystymme simuloimaan ja luomaan tavallaan sillan sen A ja B:n välille. No sitten tämä yhteiskunnallinen merkitys, josta vihjasin tuossa alussa, että tällä on yhteiskunnallinen merkitys. Siihen kai riittää vastaukseksi, kun sanoo tuon termin ilmastomallit. Koko tämä meidän ilmastoasia, se on simuloitua. Siitä löytyy IPCC-raportti, tuolta pitkä raportti, jossa analysoidaan simulointiohjelmia ja ilmastomalleja, joilla näitä tuloksia on käsitelty. Nämä mallit ovat ne, jotka liittävät havaintotulokset yhtenäiseksi kokonaisuudeksi ja joiden perusteella nämä IPCC:n ennusteet tulevasta lämpenemisestä, ilmaston lämpenemisestä on tehty. Kosmologiset mallit on tietysti hyvin tärkeitä tänä päivänä. Ei ole kosmologiaa, ellei sitä simuloida käytännössä fysiikassa tänä päivänä. Ja se on lähellä varmasti teidän monien sydäntä tämä kosmologiapuoli. Ja sielläkin luotetaan siihen, että kun simuloidaan, niin sitten ymmärretään niitä ilmiöitä. Onko sitten tämä musta aine ja musta energia nykypäivän flogiston, sitä voi kysyä, mutta se ei ole nyt sitten tämän illan aihe, mutta mieleen tulee tämmöinenkin vertaus.
No, virusten leviäminen väestössä. THL teki simulointeja, STM teki niiden perusteella päätösesityksiä ja valtioneuvosto päätti ja Uusimaa suljettiin. Lääkkeiden kehittäminen, rokotteiden kehittäminen, siinä käytetään atomistista simulointia, molekyylidynamiikkaa ja muita keinoja. Kaikki nanorakenteiden uusien materiaalien tutkimus perustuu simulointiin. Suomessa on tämmöinen tieteellinen laskenta Oy, siellä taitaa olla nykyisin vähän fiksumpi nimi vielä. Minusta se tieteellinen laskenta on ihan hyvä. Mutta siis CSC englanniksi ja www.csc.fi on se osoite. Sieltä löytyy paljon tietoa, miten tätä Suomessa tehdään. Tämä firma on valtion ja yliopistojen omistama ja se pyörittää tämmöisiä supertietokoneita, joita sitten tutkijat käyttävät. Ja Suomessa tämä laskennallinen tiede on todella pitkälle vietyä. Se nykyinen kone on ihan tehoissaan ihan maailmanluokan kone. Eli sitä kannattaa katsoa. Ja sitten on myöskin hauskaa siinä mielessä tämä simulointi, että jos haluatte itse kokeilla tätä atomistista simulointia, josta tänään puhutaan esimerkkien valossa, niin tuossa alhaalla on tuo verkko-osoite. Sieltä voi ihan Windows-työasemalle imuroida itselleen tämmöisen ohjelmiston, jonka avulla se harrastus lähtee pienen perehtymisen jälkeen liikkeelle. Toki nämä isot tutkimustulokset, ne tehdään näillä supertietokoneilla. En muista, mutta itse olen ajanut simulointiohjelmaa tuhansilla yhtäaikaisilla prosessoreilla ja sekään ei tuntunut riittävän. Se on aika kallista lystiä. Sitten loppujen lopuksi pitää yllä näitä koneita. Mutta ihan mielenkiintoisia asioita voi tehdä jopa yhdellä työasemalla. Ennen kuin lähdetään noihin esimerkkeihin, niin yksi semmoinen myytti ensin pois tästä alta. Usein puhutaan fysiikassa ajatuskokeista ja nyt on tullut tavaksi puhua tietokonekokeista. Eli näistä simuloinneista, että ne olisivat muka kokeita. Eivätpä ole. Simuloinnissa ei luoda mitään uutta tieteellistä tietoa. Se on, niin kuin filosofit sanoisivat, se on argumentointia, se on päättelyä. Se ei korvaa millään tavalla luonnolle asetettavia kysymyksiä. Me voidaan saada paljon viitteitä siitä, että minkälaisia kokeita kannattaa tehdä ja me voidaan ymmärtää niitä tuloksia paremmin, mutta sinänsä se ei luo mitään kokeellista tietoa. Eli tietokonekoe on tavallaan semmoinen vähän niin kuin harhaanjohtava termi. Eli näissä me puhutaan päättelystä. Ymmärtääkseni on olemassa muitakin näkökantoja, mutta ne on kyllä aika lailla vähemmistönä. Sitten näihin malleihin liittyy se, että niitä voidaan tehdä usealla aineen rakenteen tasolla. Ne pienimmän mittakaavan mallit, jotka ei varmasti ole niitä pienimpiä sitten muuten, niin niissä käsitellään hiukkasten vuorovaikutuksia, eli kenttiä, kenttäteorioiden mukaisia asioita. Ja sitten meillä on tämä atomitaso. Atomi on siitä mukavaa, että se on suhteellisen pysyvä olio. Suurimmaksi osaksi atomit ovat sellaisia. Ja ne muodostaa sitten yhdisteitä ja tätä makroskooppista maailmaa. Niin se, että me pystytään simuloimaan atomien yhteenliittymiä ja käyttäytymistä, niin se tämä niin sanottu atomistinen simulointi, niin se on erittäin tavallaan niin kuin sellaista käytännönläheistä ja sillä on paljon sitten sovelluksia. Sitten isommalle tasolle kun siirrytään, niin siirrytään sitten tämmöisiin kappaleisiin, jatkuvasti jakautuneeseen materiaan virtauksiin, kaasuihin, nesteisiin. Ja siellä käytetään sitten elementtimenetelmiä, eli jaetaan se esimerkiksi virtaus pieniin avaruuselementteihin, joiden välisiä muutoksia lasketaan. Siihen on ihan omat menetelmänsä.
ei simuloimalla, mutta staattisesti laskemalla, niin kaikki nykyiset rakennukset ja sillat ja muut niin lasketaan näillä, lujuuslaskelmat tehdään näillä elementtimenetelmillä. Eli me luotamme tässäkin suhteessa tähän tietokoneen antamaan tulokseen, ja kyllä ne on aika vankoiksi osoittautuneet siinä asiassa. Ja sitten voidaan sanoa, että tuolla ylemmällä tasolla on hyvin sekalainen, mutta mielenkiintoinen joukko tämmöisiä luonnonprosesseja. Että siellä on esimerkiksi tämä virusten leviäminen, erilaiset biologiset populaatiot, niiden käyttäytyminen. Voidaan simuloida ihmisryhmien käyttäytymistä. Evoluutiopsykologiassa on simuloitu altruismia, sitä, että ihmisryhmässä luotetaan toisiin tai ei luoteta ja niin edelleen. Niin tämmöiset niin kuin ne agentit voi olla jotain elollisia olentoja ja muita, joita simuloida. Eli on paljon kohteita, jotka ovat siinä mielessä hyvin mielenkiintoisia. Ja tämä rakennepyramidi tässä tarkoittaa tietysti sitä, että me aina ollaan lähtökohta on tietty taso ja sen alla olevat tasot on niin kuin abstrakoitu pois, jolloin me ei niin kuin nähdä niitä siinä mallissa. No nyt niitä esimerkkejä sitten. Tämä mä olen joskus näyttänyt täällä aikaisemminkin. Tässä on perusasia tästä molekyylidynamiikasta, siis, joka on atomistista simulointia. Eli siinä käsitellään perusoliot on atomeja, niiden välillä on voimia, jotka lasketaan sen perusteella, että meillä on tällainen vuorovaikutuspotentiaali, eli sellainen matemaattinen lauseke tai joukko matemaattisia lausekkeita, joka kertoo, miten ne atomit vetävät toisiaan puoleensa tai hylkivät toisiaan. Tyypillisesti atomit tietyllä lähietäisyydellä vetävät toisiaan puoleensa ja sitten hyvin lähellä ollessaan hylkivät. Jos ne on kaukana toisistaan, niin ne on sitten toisistaan tietämättömiä. Ja tämmöisellä vuorovaikutuksella ne voi olla avaruudellisesti suuntautuneita, että esimerkiksi pi on sellainen aine, joka tykkää liittyä kavereihinsa sidoksilla, joiden väli on 120 astetta, eli sillä on tämmöinen sillä on tavallaan niin kuin 4 kättä, jolla se tarttuu kavereihinsa tetraedrin kulmien suunnassa ne kädet. No simuloinnissa, kun saadaan laskettua sitten, tiedetään näiden kappaleiden paikat, niin saadaan se potentiaalista laskettua sitten ne voimat, jotka vaikuttaa näihin kappaleisiin, eli atomeihin, ja sitten siitä edelleen kiihtyvyydet, ja kiihdytetään sitten näitä kappaleita sen mukaisesti pienen hetken ajan, eli aika-askeleen ajan, ja saavutaan sitten uuteen tilaan, ja vaihtaa paikkaansa pikkasen, lasketaan taas uudelleen ne voimat, kiihdytetään taas aika-askeleen verran, ja sitten taas lasketaan ja niin edelleen. Tehdään tätä vaikkapa kymmeniä miljoonia kertoja hyvin lyhyillä aika-askeleilla, ja tällä tavalla saadaan sitten atomien muodostamia esimerkiksi nanopartikkeleita simuloitua tai kiderakennetta ja mitä tahansa aineesta muodostuvaa, edellyttäen, että meillä on se potentiaali olemassa. Näitä potentiaaleja sitten tehdään monilla tavoilla. Jotkut keksivät niitä, eli sattuvat arvaamaan aika hyvin. Ja jotkut sitten tutkivat perusteellisemmin. Ne parhaat esimerkiksi puolijohden materiaaleille on tällaisia aika kauan aikaa sitten jo keksittyjä potentiaaleja, jotka toimivat erittäin hyvin. Mutta niitä, mitä tahansa tekeekin, niin pitää sitten verrata kokeellisiin tuloksiin. Tuossa on esimerkkinä tuo punainen jakauma kuvaa 2 piinatomin keskimääräistä etäisyyttä amorfisessa piissä. Ja sitten tuossa on noita muita kuvaajia, jotka kuvaa näiden simulointimallien avulla saatuja vastaavia jakaumia. Ja huomaatte, että niissä on eroja. Tuossa on 4 kaikkein tunnetuinta mallia, jotka tänä päivänä on käytössä. Eivät ne täysin vastaa sitä kokeellista. Mikään näistä malleista ei ole täydellinen, kaikessa on tehty approksimaatiota ja niin edelleen. Eli jos me nyt sanotaan, että malli selittää jotakin atomistisessa simulaatiossa, niin ensimmäinen kysymys on, että no mitäs potentiaalia on käytetty?
koska kuka tahansa voi tehdä semmoisen potentiaalin ja rakentaa itselle oman henkilökohtaisen alkuaineensa. Niitä voi tulla hyvin kauniita kiderakenteita ja niin edelleen, mutta sillä ei ole mitään tekemistä luonnon kanssa. No ensimmäinen esimerkki, missä tätä käytetään sitten, tätä mä otan näyttää joskus visualisointinakin esityksen alussa, mutta kysymys on siitä, että kaikki tiedätte mikä on kraatteri ja niitä kraattereita on eri kokoisia, että tuossa oikealla ylhäällä olevassa kuvassa on ilmeisesti kraattereita Jupiterin erään kuun pinnalla, ne on semmoista kilometriluokkaa ja tuossa oikealla alhaalla olevassa kuvassa on sitten noin 10 mikrometrin kokoinen kraatteri Kuparin pinnalla kuvattu elektronimikroskoopilla, ne on aika samannäköisiä ja herää sitten kysymys, että miten vastaako tuommoinen pieni kraatteri tuommoista isoa, syntyykö ne samalla mekanismilla ja missä se raja on, jolloin meillä on tällainen makroskooppinen kraatterimuodostus ja milloin meillä on sitten jotain muuta tapahtumaa. Ja koska tuommoista pientä kraateria, niin sitä ei voi niin kuin kuvata silloin, kun se syntyy niin nopeasti ja se on niin pieni, niin se on parasta sitten simuloida ja sillä tavalla yrittää sitä selvittää. Tämä oli erään tutkimuksen aihe ja toimii sitten esimerkkinä, että mihin tätä simulointia voidaan käyttää. Ja siinähän todettiin sitten, että tietyssä vaiheessa, kun kappaleen koko, mikä syöksyy sinne pinnalle, kasvaa riittävän suureksi, niin saavutetaan jo aika varhaisessa vaiheessa tämmöinen makroskooppinen käyttäytyminen. Ja tietysti selittämisen kannalta tämä on mielenkiintoinen asia siinä mielessä, että se tavallaan niin kuin on sen selittämistä, että miten tämä meidän aistein havaitseva makroskooppinen maailma syntyy sieltä atomitason maailmasta. Syntyy tällaisia emergenttejä ilmiöitä, niitä on niistä kohta enemmän. Tuossa on sitten se, että miten tällainen tutkimus tehdään. Et ensimmäisessä vaiheessa meillä on laitteisto, jossa ihan oikeasti jotain pintaa, esimerkiksi kuparia pommitetaan jollakin ioneilla, jotka on yksittäisiä ionisoituja atomeja tai ionisoituneita atomiryppäitä tai molekyylejä, pieniä joka tapauksessa. Ja sitten mitataan jälkikäteen, että minkälaisia vaurioita sille pinnalle on tullut. Niitä ei voida siinä online mitata. Jotain sieltä saadaan selville, että mitä sieltä tulee valoa ja miten paljon sieltä tulee ulos irtonaisia atomeja. Sellaisia asioita sitä saadaan, mutta nekin on aika välillistä tietoa. Saadaan jonkunnäköisiä kraatterin kuvia, esimerkiksi atomivoiman mikroskoopilla mitattuina. Sitten tehdään kolmosvaiheessa tämmöinen malli, valitaan se potentiaali ja simuloidaan samantapaista törmäystä ja hahmotetaan, mitä tapahtuu sen törmäyksen aikana siinä virtuaalisessa aineessa. Ja jos sitten saadaan vastaavuus sen mikroskooppituloksen ja tämän simuloinnin antaman tuloksen kesken, esimerkiksi, että siihen syntyy samannäköisiä ja samankokoisia kraattereita, ja sitten meillä toisaalta on se kokeellisesti verifioitu potentiaali, johon se aine perustuu, niin me voidaan sitten jonkunmoisella varmuudella sanoa, että sen simuloinnissa tapahtuu sellaista, mitä luonnossa oikeastikin tapahtuu, tai me simuloidaan sitä, mitä oikeasti tapahtuu. Jos tämmöisiä simulointeja tekee ilman tätä kokeellista verifikaatiota, niin silloin ei oikeastaan voida puhua selittämisestä, silloin me puhutaan tietokonepeleistä, jos näin vähän kärjistäen sanoo. Toinen iso ilmiö, mitä on tutkittu näillä, on aineen murtuminen. Jos teillä on jälkikasvua, joka on kiinnostunut fyysikon urasta tai insinööriurasta, niin aineen murtumisessa siellä on loputon leipä. Se on niin tärkeä aihe meille ihmiskunnassa, että se ja siinä on paljon tutkittavaa, että sieltä löytyy töitä varmasti.
siinä on joitakin kuvia, jotka kertoo sitä, että tietyllä hetkellä niin rupeaa tuommoista murtumista tapahtumaan ja tämä voidaan sitten havainnollistaa. Sen laskeminen jostakin kaavoista, niin se ei olisi lainkaan niin havainnollista. No, tästä tuli mainittua toi sana emergentti-ilmiö. Tämä on niin kuin aika oleellinen asia näissä atomistisissa simuloinneissa, eli niistä nähdään tällaisia, että meillä on ne atomien vuorovaikutukset, ja kun niitä atomeja on paljon, niin syntyy kraattereita, syntyy repeämiä, tietynlaiset rakenteet muodostuvat itse organisoituvasti ja niin edelleen. Eli sieltä kehkeytyy tällaisia ominaisuuksia sille systeemille, jotka eivät ole niiden tekijöittensä eli niiden atomien ominaisuuksia. Ja se on sikäli hyvin mielenkiintoinen minusta, että sillä tavalla tosiaan tämä meidän havaitsema makroskooppinen maailma niin alkaa hahmottua ihan eri tavalla, että siellä tosiaan on niitä atomeja taustalla ja ne käyttäytyy tällä tavalla, ne pystyy muodostamaan lumihiutaleita ja kaikkea semmoista, mitä me ihaillaan luonnossa. Se on aika jännää. Tuossa on eräällä pinnalla, siinä taitaa olla hiili ja sitten antimoniatomeja, jotka on laskeutuneet siihen pinnalle ja atomeilla on semmoinen taipumus joskus, että ne vaeltelee satunnaisiin suuntiin, niin sanottuja satunnaiskulkijoita siellä pinnalla ja jos ne sitten vetää toisiaan puoleensa, kun ne siellä pinnalla kulkee, niin ne vähitellen muodostaa rakenteita ja tuo kuva selvä esimerkki siitä, että voi tulla ihan tällaisia järjelliseltä näyttäviä muotoja, vaikka niitä ei ole niin kuin kukaan suunnitellut tai kukaan niiden muodostumista ole ohjannut. Ne muodostuu siitä prosessista, mitä siellä pinnalla tapahtuu. Tällaisia muotoja niitä ei tietysti pelkän estetiikan takia tutkita, vaan esimerkiksi sen takia, että jos pinnalle muodostuu tietynlainen säännöllinen rakenne, niin se voi esimerkiksi toimia alustana tietynlaisille molekyyleille, katalysaattoreille ja tällaisille silloin teknisiä sovelluksia. Noissa kuvissa on amorfisen piin pinnalle ilmestyneitä aaltoja. Tämä oli joku aika sitten paljon tutkittu asia, että miten ihmeessä säteilyttämällä pii saadaan aaltoilemaan. Ja ehdotettiin, että se on sama ilmiö kuin hiekkadyyni, että se säteilys niin kuin puhaltaa niitä atomeja sitten aina eteenpäin ja kinostaa niitä sinne. Lumikinos on toinen, mihin tätä verrattiin. Mutta osoittautui, että ei se nyt pidä ihan paikkaansa. Se oli vähän semmoinen flogiston teorian tapainen. Löytyi sitten seikkoja, jotka puhu sitä vastaan. Sitä sitten simuloitiin ja tuossa on sen simuloinnin kulku. Se oli hyvin pitkä tutkimus, kesti 3 vuotta. Ensimmäisenä jälleen valittiin se vuorovaikutuspotentiaali, testattiin. Sitten piti luoda sellainen virtuaalinen aine, joka mahdollisimman hyvin vastasi sitä amorfista piitä. Eli siellä oli sama tiheys, samanlaiset sidosten väliset kulmat ja niin edelleen, jonka jälkeen sitten vasta päästiin simulointeja tekemään. Ja niistä simuloinneista saatiin tulokseksi aina se, että mitä yksi ainut hiukkasen törmäys sille piin pinnalle aiheuttaa. Saatiin tieto siitä, että miten se muuttaa sitä amorfista rakennetta. Ja sitten yksi matemaatikko rakensi tämmöisen monimutkaisen matemaattisen mallin, jolla se sitten yleisti tämän niin kuin siihen, että niitä on kymmeniä miljoonia näitä törmäyksiä, että silloin syntyy nämä aallot. Eli tämä oli tämmöinen monitasoinen simulointi tai tutkimus. Siinä oli tämä atomistinen taso ja sitten siinä oli tämä kappaleen taso tuolla yläpuolella. Jonkunmoinen yhtäläisyys siitä syntyi sitten kokeellisen ja lasketun aallon pituuden välille. Ja sitä on senkin jälkeen tutkittu ja varmasti sitten tiedepiireissä tästä on uudempaa tutkimusta ja niin edelleen. Mutta esimerkkinä tuosta pitemmästä projektista, siinä oli 2 tutkimusryhmää, siis 2 yliopiston väkeä ja artikkelissa oli muistaakseni, oliko siinä 15 nimeä kirjoittajina.
joten se oli aika iso juttu. Kaikki ei tosin sitä täyspäiväisesti tehneet. No, nämä oli tällaisia konkreettisia, että on helppo ymmärtää, että me mallinnetaan, niin kuin tehdään semmoinen malli sinne tietokoneelle, joka kuvaa fyysistä todellisuutta, atomeja, niiden vuorovaikutuksia, ja sitten ajetaan sitä ja saadaan taas niin kuin tuloksia, joita voidaan verrata havaintoihin. Mutta entäs sitten, jos se malli ei perustukaan mihinkään fysikaaliseen rakenteeseen ja tosiasiaan, vaan se malli on jotain muuta. Ääriesimerkkinä minusta on tällainen soluautomaatti, joka on siis sellainen solukko, esimerkiksi yksulotteinen solukko, jossa jokaisella solulla voi olla aina, ne voivat olla tietyissä tiloissa, jokaisella aika-askeleella, niin nämä tilat muuttuvat tietyn säännöstön mukaan. Katsotaan esimerkkejä, niin se on havainnollinen. Tuossa ylhäällä meillä on tuommoinen yksulotteinen solukko ja siinä on vaaleita ja mustia soluja ja siinä aina 3 solua tarkastellaan kerralla ja tuon keskellä olevan säännöstön mukaan päätellään tuonne alempaan solukkoon, joka siis edustaa tämän saman solukon seuraavaa aika-askelta, että mitkä ovat mustia ja mitkä ovat vaaleita. Tämä jatkuu sitten aika-askeleelta, eli kysymys on ihan tällaista niin kuin automaatista, puhtaasti matemaattisesta automaatista. Nyt se aloittaa uudestaan. Siinä voi todeta, että se soveltaa noita sääntöjä vuoron perään aina sen mukaan, mitä siellä alkuperäisessä kolmikossa on. Tässä on sitten soluautomaatilla kuvattu kaasusäiliötä, jossa tuossa alussa lisätään painetta yhteen kohtaan ja katsotaan, miten ne paineaallot siellä kulkee. Eli se, mikä tässä on hämmästyttävää, että tällaisilla soluautomaateilla pystytään saamaan tuloksia, jotka muistuttaa fysikaalisia ilmiöitä. Kysymys kuuluu sitten, että mikäs tässä sitten on selittämistä, jos meillä on tällainen, jolla ei ole mitään niin kuin fysikaalista perustetta. Ja varmasti useimmat on yhtä mieltä siitä, että eihän tämä nyt ole sitten selittämistä. Meillä on niin kuin analogia sen suhteen, että mitä saamme simuloinnista ja mitä kokeellisesti havaitsemme, ne sattuu olemaan hyvin samankaltaisia, mutta ei se tarkoita, että maailma koostuisi soluautomaateista. Tässä on yksi, mitä on käytetty esimerkkinä. Eli merenpohjassa kotilon pinnalle on muodostunut tuommoinen kuori ja soluautomaateista saadaan samanlaisia kuvioita aikaan. Tästä on kirjoitettu ihan paksuja kirjojakin, että mitä tämä tarkoittaa ja on esitetty toive, että tästä sitten joku täällä seurassa pitäisi ihan oman esityksensä, koska se on aika jännä tämmöinen retki siihen, että mitä voidaan niin kuin pitää tieteellisenä selittämisenä. Mutta ei tänään siitä sen enempää, vain esimerkkinä, että on olemassa simulointeja, jotka tuottaa järkevän näköisiä tuloksia, mutta eivät ole tieteellistä selittämistä. Ja kaikkein hankalintahan se on se, että jos meillä on sellainen malli, jossa on sekä että siinä on fysikaalisia perusteluja, mutta sitten siellä on tekijöitä, jotain potentiaalia, muuttujia, kaavoja, mitä sinne laitetaan, joilla ei ole fysikaalista perustetta, ja me saadaan sitten niiden avulla selitettyä se ilmiö. Periaatteessa me voidaan sillä tavalla tehdä malli, joka selittää mitä tahansa. Jos meillä on niin kuin tämmöinen vapausaste, että me voidaan rakentaa se, meillä on täys vapaus rakentaa se malli. No, tällaisia malleja ei tietenkään tieteellisessä julkaisussa ole, koska ne tietysti kollegat sitten välittömästi puuttuu siihen asiaan, jos siellä rupeaa olemaan ihan omia tekeleitä. Mutta tosiasia on kuitenkin se, että jokaisessa simulointimallissa tehdään approksimaatioita ja niitä on pakko tehdä esimerkiksi laskennan sujuvuuden takia.
Ja sen takia niissä aina on vähän tätä elementtiä, että jonkun verran on simulaation tekijät joutuu tekemään päätöksiä, että miten paljon siellä on sitä ja miten tarkasti siellä on fysiikkaa. Vertaisarviointi tässä on sitten erittäin tärkeää. Sitten näistä emergenteistä ilmiöistä yksi mielenkiintoisempia on se, että atomistisissa simuloinneissa se, että me pystytään simuloimaan ja molekyylejä, jotka nehän ovat tavallaan kuin palapelin palasia, että niillä on tiettyjä suuntia, joissa ne pystyvät liittymään yhteen ja tarrautuvat toisiinsa. Esimerkiksi orgaaniset molekyylit eliöissä ja muodostavat sitten isompia kokoonpanoja, ja se kokoonpano ei ole pelkästään osiensa summa, vaan se sitten voi olla muodoltaan ihan toisen näköinen, eli siinä tapahtuu niiden molekyyliorbitaalien muunnoksia, muotoutumista, ja siitä seuraa, että se sitten pystyy taas uudella tavalla liittymään yhteen muiden kanssa. Ja on osoittautunut, että tämmöinen itseorganisoituminen, niin sitä pystytään simuloimaan, jopa siis viruksen osien kokoontumista pystytään simuloimaan. Nämä viruksethan on sikäli jänniä, että jos olen oikein ymmärtänyt, niin jossain määrin niitä pystytään, niiden ainesosaset laitetaan samaan purkkiin, niin ne muodostuvat itsestään sinne olemaan. Eli se on sellainen niin kuin materiaan ja elämän välillä oleva oliomuoto, olioluokka, joka pystyy syntymään tällä tavalla. No, tämä on tietysti hyvin ajankohtainen aihe, kun puhutaan ihmisen immuunijärjestelmästä, niin sehän on täynnä tällaista molekyylien liittymistä, ja rokotteet toimivat tunnistamalla tai luovat aineita meihin, jotka sitten tunnistaa näitä viruksia, ja se on todella monimutkaista tiedettä. Mutta siis jonain päivänä todennäköisesti pystymme ainakin viruksen saamaan virtuaalisesti kasaan tietokoneessa. Ehkä jo tänä päivänä, mutta tiedossani ei ole, että pystyttäisiin. Jos joku tietää, niin korjatkaa. Tässä nämä esimerkit. Ja mennään sitten muutamiin semmoisiin aiheisiin, jotka niin kuin kumpuaa näistä esimerkkeistä. Ensimmäinen on tämä mallinnuksen käytännön haasteet, eli se tuska, mikä on sillä henkilöllä, joka sitä simulointia tekee. Se ensimmäinen tuskahan on saada se koodi toimimaan. Se täytyy sanoa, että siinä menee iltapuhde jos toinenkin, koska aina koodin tekemisessä tehdään virheitä ja sitten niitä virheitä pitää löytää, ja se on sitä realismia. Mutta itse sen mallin tekemisessä niin ensimmäinen asia on juuri tämä approksimaatio, että miten realistinen malli pystytään tekemään. Esimerkiksi näissä atomistisissa simuloinneissa niin sähköisten ilmiöiden mukaan saaminen, sitä ei pystytä tekemään kovin luontevalla tavalla, ne täytyy niin kuin ympätä sinne. Siihen on olemassa tiettyjä konsteja. Mutta esimerkiksi me tutkitaan jonkun nopean elektronin syöksymistä aineeseen, niin se aiheuttaa siellä runsaasti sähköisiä ilmiöitä. Viritystiloja syntyy ja elektroneja lähtee liikkeelle ja kaikenlaista tapahtuu. Sen saaminen sinne mukaan, tämmöisen elektronisen vapausasteen, niin se on haastavaa näissä simuloinneissa. Sitten on ihan omat elektronirakennerlaskut, joilla taas lasketaan niitä elektronisia asioita. Se vuorovaikutuksen kuvantaminen tarkasti, niin kuin näitte tuosta, missä oli se punainen jakauma ja ne muut jakaumat, niin se ei koskaan ole täydellisen tarkkaa. Siinä joudutaan tekemään valintaa. Ja aina on kysymys se, että pystytäänkö se malli validoimaan, eli sitä ei kannata käyttää, jos ei sitä pystytä validoimaan jotain kokeellista dataa vastaan. Et ihan jo tieteelliseksi tutkimukseksi kelpaa
se, että tekee tällaisen potentiaalin, joka sitten pystyy osoittamaan, että se kuvaa tietyissä olosuhteissa ainetta. Ja ne tietyt olosuhteet, ne on aina se raja sitten kun mennään eteen niistä pois, että esimerkiksi pakataan atomit hyvin tiheään, niin ehkä se malli ei enää siellä toimikaan. Tai tulee näitä sähköisiä ilmiöitä. Monimutkaisuusaste on yksi, eli semmoinen haaste tässä on se, että nämä kuitenkin pitäisi olla niin kuin sellaisia, että ne ihminen ymmärtää, ainakin ne simuloinnin tekijät ymmärtävät itse, mitä ovat tehneet, ja heidän samalla alalla toimivat kollegansa pystyvät ymmärtämään sen. Jos koodi on sekavaa, siitä ei saa selvää, mitä sinne on koodattu, ei ole julkaistu sitä matematiikkaa, mikä siinä on takana, ja sitten selostuskin on vähän epämääräinen, niin eihän siinä voida puhua selittämisestä, se on silloin huonoa laatua. No, tämä käytettävissä oleva laskenta-aika on tietysti aina rajoite, että monesti pitäisi pystyä tekemään samasta aiheesta eri alkuarvoilla niin suuri määrä simulointia ja sitten tekemään se tilastollinen yhteenveto tuloksista, mutta koneaika on rajallista ja kallista ja se on tietenkin tulee aina käytettyä. Se aika, kun olen seurannut tätä, niin kaikki koneaika, mikä Suomeen hankitaan, niin tulee käytettyä. Semmoista ei ole vielä tapahtunut, että sitä olisi niin kuin ylenmäärin. Ja laskentatarkkuuden hallinta, ja kohta puhutaan satunnaisluvuista, niin laskentatarkkuuden hallinta on tietenkin yksi asia, joka tulee eteen näissä, koska jos siellä tulee niin kuin laskennallista virhettä, rupeaa kumuloitumaan simulointiin, niin siellä syntyy myöskin ilmiöitä, niin sanottuja emergenttejä ilmiöitä, jotka ei ole luonnonmukaisia. No joo, ne oli niitä käytännöllisiä, mutta sitten on tämä satunnaisuus. On olemassa ihan aidosti satunnaisia tapahtumia, niin kuin tämä radioaktiivinen hajoaminen ja viritystilojen purkautumishetket ja tällaisia nykykäsityksen mukaan. Ne on satunnaisia. Miten niitä pystytään simuloimaan? No, niitä simuloidaan siten, että käytetään satunnaislukuja, eli valitaan satunnaislukujen avulla se ajanhetki, milloin esimerkiksi jokin viritystila purkautuu. Ja siitä on yleensä tiedossa kokeellinen jakautuma, minkä perusteella voidaan sitten virittää se sillä tavalla, että se simuloinnissakin tulee se sama kokeellinen jakautuma, mutta yksittäisessä tapauksessa niin sitä ei tiedetä, että tuleeko se heti vai myöhemmin se purkautumishetki. Jos nämä satunnaisluvut ovat laadukkaita, niin silloin tämä toimii käytännössä ihan hyvin. Tarkoittaa sitä, että tuollaisessa atomisten simuloinnissa, jos siinä on vaikkapa miljoonia atomeja, niin yleensä tarvitaan miljardeja satunnaislukuja simulointiin. Ja silloin ne satunnaislukugeneraattorit täytyy olla sellaisia, että ne satunnaislukusarjat eivät esimerkiksi toistu muutaman tuhannen luvun välein. Sinne saadaan jaksollisia ilmiöitä aikaa, jos on huonot generaattorit käytössä. Ja kompleksisissa järjestelmissä tämä tämmöinen satunnaisvaihtelu, niin sitä tehdään niin, että eri alkua, simulointi toistetaan eri alkuarvoilla lukuisia kertoja ja sitten lasketaan tilastollinen jakautuma niiden simulointien lopputuloksesta. Sillä tavalla saadaan se kokeellisesti vertailukelpoinen tulos. Siis ei verrata yhtä simulointia, tämä onnistui, tämä simulointi kertoo tuottamaan sen kokeellisen tuloksen, vaan niitä pitää olla paljon ja se pitää tilastollisesti tuottaa esimerkiksi sen kraaterin keskimääräisen leveyden. Ei riitä, että meillä on yksi simulointi, jossa me saadaan 10 mikrometrin kraateri, kun me kuvassa nähdään 10 mikrometrin kraateri. Eli tämä on aika hyvin hallussa tämä satunnaisuuden käsittely. No tätä satunnaisuudesta päästään jonkinnäköistä aasinsiltaa myöten determinismiin. Ja todellisuus on
perimmäiltään indeterministinen ja se on tämä nykyinen kvanttimekaniikan tulkinta ja tiedän, että yleisön joukossa on sellaisia henkilöitä, jotka ovat tähän ihan syvällisesti perehtyneet ja uskallan sanoa tämän sen vuoksi syvällä rintaäänellä. No, tietokoneohjelma on deterministinen aina. Jos meillä on sama ohjelma, samat alkuarvot, sama tietokone, jossa on tietty laskentatarkkuus, me saadaan aina sama tulos. Jopa se satunnaislukugeneraattori antaa ne samat satunnaisluvut, jos se siemenluku on siellä sama. Ja nyt usein esitetään tämä, että tämähän on sitten tämmöistä determinismin puolesta puhumista tämä simulointi, että tässä ei luontoa voida niin kuin selittää, koska tämä on determinististä ja luonto ei ole determinististä. No, käytännössä tässä ei ole mitään ongelmaa, koska meillä kuitenkin on paljon asioita tässä maailmassa, jotka ovat ovat sen kaltaisia, kun luonto olisi determinististä. Tuskin meistä kukaan uskaltaisi astua lentokoneeseen, ellei tämä makroskooppinen maailma olisi aika varmalla pohjalla. Ja sen vuoksi nämä tämmöiset deterministiset simulaatiot niin yllättävän hyvin myöskin sinne atomistiseen maailmaan sopivat ja tuottavat sitten niitä tuloksia. Et tietenkin tämä on filosofinen kysymys, mutta tämä ei ole sillä tavalla suuri käytännön ongelma. Ja missään nimessä se, että simuloidaan, niin ei tarkoita sitä, että se simulaation tekijä olisi filosofiselta kannaltaan sitä mieltä, että maailma on deterministinen ja kaikki tapahtuu ennalta määrätyllä tavalla. Samalla tavalla kuin klassista mekaniikkaa käyttävä rakennusinsinööri, hänen ei tarvitse olla sitä mieltä, että maailma on deterministinen. Hän voi käyttää niitä lujuuslaskentaohjelmistoja siitä huolimatta. Sitten näissä simulaatioissa, kun mennään sinne spekuloinnin puolelle niin, ja tieteiskirjallisuuden puolelle, niin aina tulee esille tämä, että on hirvittävän kattavia ja tarkkoja simulointeja, jopa sitten tällainen äärettömän tarkka simulointi, joka simuloidaan maailmaa. Siitähän siinä simulaatiohypoteesissa on kysymys, eli väitetään, että on joku korkeampi sivistys, jonka simulaatiossa me elämme. Siitä oli puhetta 2 viikkoa sitten esityksen yhteydessä myöskin. Tässä kun mennään tähän käytäntöön, niin tilanne on semmoinen tuossa kompleksisessa järjestelmässä. Me ajatellaan esimerkiksi säätä, ilmakehä on tällainen kompleksinen järjestelmä, niin siellä on hyvinkin pienet muutokset voi saada isoja muutoksia aikaan sitten, kun ne kehittyvät sopivasti siinä osittain kaoottisessa ympäristössä. Tämä on kompleksisten järjestelmien eräs ominaisuus, että pieni. Te olette varmaan lukeneet siitä Perhosen siiven iskusta, joka saa aikaan pyörremyrskyn. Se on tämmöinen vähän runollinen tapa ilmaista se asia, mutta se pitää ihan matemaattisestikin paikkansa. Jos meillä on tällaisia luonnollisia systeemejä, joita simuloidaan, niin sitten meillä on tietokone, jossa on äärellinen laskentatarkkuus. Aina syntyy siellä laskentavirhettä, joka on se pieni Perhosen siiven isku, joka voi kumuloitua pitkässä simuloinnissa sitten tapahtumiksi. Ne ei koskaan saada niin kuin täydellistä vastaavuutta luonnon kanssa, niin kauan kuin meillä on nykyisen kaltaiset tietokoneet. Vaikka me lisättäisiin sitä laskentatarkkuutta, me tietenkin päästään käytännössä aivan järjettömän tarkkoihin tuloksiin, mutta periaatteessa se ei ole mahdollista tehdä äärettömän tarkkaa simulaatiota. Eli se simulaatiohypoteesi, niin kuin tavallaan, jos tältä kannalta sitä katsoo, niin tulee niin kuin vakavan epäilyksen alaiseksi. Ja sitten on tämä elollisen simulointi, eli viimeksi puhuttiin tietoisuudesta esitelmässä ja siitä paljon täällä on muutenkin
keskusteltu psykofyysisestä ongelmasta, niin oma näkemykseni on, että ei ole nyt mitään viitteitä tällä hetkellä siitä, että näillä simuloinneilla ja laskennallisella tieteellä saataisiin selvyyttä tähän psykofyysiseen ongelmaan. Eli me simuloidaan fyysisten olioiden käyttäytymistä. Me voidaan simuloida, niin kuin neurotieteessä tehdään, hermoverkkoja. Niille rakentaa matemaattisia malleja, mutta yhtä kaikki se on hermoverkkojen käyttäytymisen simulointi, ja me ei niin kuin sillä tavalla saada sitä varsinaista vastausta siihen, että mitä tämä tietoisuus on ja voiko, niin kuin täällä esitettiin hyvä kysymys, Esa taisi sen viimeksi esittää, että onko tietoisuutta havaittu erillään materiasta, niin tällaisiin asioihin ei näillä simulaatioilla saada vastauksia. Mutta me voidaan luonnollisesti simuloida hyvin pitkälle esimerkiksi ihmisjoukkojen käyttäytymistä, jos meillä on sellaista käyttäytymistä, joka psykologiassa tunnetaan hyvin. Eläinten käyttäytyminen, esimerkiksi hyönteisten käyttäytyminen, muurahaiset ja tällaiset on paljon helpompi simuloida, koska se on yksinkertaisempaa. Mutta toistaiseksi ei ole sitä perhosta pystytty simuloimaan, eikä varmasti pystytäkään, eikä ratkaisemaan sitä, että minkälainen mieli sillä perhosella sitten on, mutta perhosen nämä neuronien toimintaa ja sitten neuronien varassa tapahtuva niin kuin kognitio, niin sitä varmasti sen ilmiöitä pystytään simuloimaan. Eli elollista luonnosta pystytään niin kuin, näkemään palasia ja ymmärtämään niitä. Ja siinäkin on se sama ilmiö kuin tässä fysiikassa, että nämä pystyy, nyt en tiedä mistä tämä valomerkki johtuu, mutta jatketaan. Ei tässä mitään dramaattisempaa tapahtunut. Niin tällä pystytään niin kuin samalla tavalla saamaan monimutkaisista elollisista olennoista niin kuin ymmärtämään niiden käyttäytymistä jollakin tasolla, esimerkiksi molekyylibiologisella tasolla, hermoston tasolla tai sitten kognitiivisella tasolla tai sitten yksilöiden käyttäytymisen tasolla. No sitten siihen tulevaisuuteen. Tämä tekoäly. Mä en tiedä, erottuuko sinne millään tavalla yleisöjoukkoa. Tämä pimennys nyt ehkä helpottaa sitä näkemistä. Ja tuo ylempänä oleva kuva on epätarkampi kuin alempana. Ehkä joku tarkkasilmäinen huomaa sen. Eli se on terävöitetty kuva. Tässä on esimerkki siitä, että valokuvien terävöittämiseen käytetään tällaista hermoverkkotekniikkaa, jossa ohjelmalle syötetään miljoonia kuvia, epätarkka ja tarkka versio, ja se oppii sitten näistä kuvista tunnistamaan hahmoja, että minkälaisia ne on epätarkkoina ja minkälaisia ne on tarkkoina. Ja sitten kun sille syötetään uusia kuvia, niin se osaa ne terävöittää. Tämä terävöitys on tehty sellaisella ohjelmalla, jäänyt uskonvaraiseksi, eikä se ole mikään raflaava esimerkki, mutta niin kuin sanotaan, tällaisena esityskuvana varmasti palvelee tarkoitustaan. Ja tämä tekniikkahan on käytössä vaikka missä tänä päivänä, eli järjestelmät oppivat, puhutaan koneoppimisesta, hahmojen tunnistus on sellaista, kasvojen tunnistus, jota tehdään niin kuin massatunnistuksena tuolla joissakin järjestelmissä. Esimerkiksi Kiinassa olette varmasti tutustuneet, sitä tehdään ihan yhteiskunnan puolesta moneen hyvään tarkoitukseen ja moneen sellaiseen tarkoitukseen, jota sitten epäillään, mutta se on eri tarina. Mutta joka tapauksessa teknisesti se on hyvin, hyvin toimivaa, että esimerkiksi liikennevaloissa seisovassa autossa olevan kuljettajan kasvot voidaan kevyesti tunnistaa siellä käytetään tällaisia oppivia järjestelmiä. Ja nämä oppivat järjestelmät tulevat tähän digitaaliseen tieteen vallankumoukseen mukaan.
Kuvitellaanpa semmoista tilannetta, että se atomien välinen potentiaali, niin se opetetaankin. Meillä on jotain amorfista ainetta, jota pystytään tutkimaan. Meillä on vaikkapa 1000 erilaista näytettä jostakin, sanotaan piidioksidista, lasin raaka-aineita. Ja se on tyypillisesti semmoinen amorfinen aine, joka sitten ajan myötä kiteytyy. Se pystyy olemaan hyvin erilaisissa tiloissa. Opetetaan sille ohjelmistolle, että millä tavalla ne tilat kehittyvät mitattujen mittaustulosten perusteella. Sen jälkeen meillä on malli sitten piidioksidista, jota käytetään simulointeihin. Meillä ei enää ole mallia, joka pystyttäisiin kirjoittamaan paperille kaavaksi tai algoritmiksi, vaan meillä on semmoinen järjestelmä, jossa on eräänlainen suodatin, niin kuin tuossa valokuva esimerkissä suodatetaan epätarkka kuva, niin siitä tulee tarkka kuva. Se on siellä tietokoneen muistissa meidän mielelle käsittämättömässä muodossa. Ja tässä on nyt sitten iso kysymysmerkki, että mihin tämä johtaa, jos tällaiseen aletaan sitten enemmän menemään, koska silloin me helposti joudutaan sen riskin eteen, että joku sanoo, että minulla on tällainen malli, joka on oppinut tämän aineen rakenteen ja nyt se antaa tämmöisiä tuloksia ja tämä siis tarkoittaa, että asia on selitetty. Luotammeko me semmoiseen selitykseen? Koska perinteisestihän tämä tieteellinen selittäminen on tarkoittanut sitä, että me ihmiset ymmärrämme sen ja luotamme siihen selitykseen. Luotammeko siihen, että sanotaan, että kyllä se tietokone, korkea tekoäly on sen tehnyt. No tämmöisen ongelman edessä ei olla tänä päivänä, mutta tämä kehitys menee vauhdilla eteenpäin. Näitä tosiaan 5 vuoden aikana on alettu käyttämään todella runsaasti eri elämänaloilla näitä oppivia järjestelmiä. Ja asiantuntijoiden mukaan niiden kehitys tulee olemaan yksi ihmiskunnan teknologian kehityksen yksi suurimmista seuraavista aalloista. Minulla ei ole tähän vastausta, mutta luulisin, että tähän täytyy sitten niin kuin tieteen metodologiassa jotenkin kiinnittää huomiota. Sitten on sellainen, mennään sitten vielä kauemmaksi siitä koodaamisesta ja simulointimalleista siihen, että minkälaisia malleja sitten tehdään tutkimuksessa. Tiedätte, että tutkimusta rahoitetaan ja rahoituksesta kilpaillaan ja tietenkin tutkijat aina haluavat sitten onnistua, jos ovat rahoitusta saaneet. Eli siinä on se yleinen tieteen haaste, että tuleeko tarpeeksi tutkimustuloksia, jossa todetaan, että joku asia ei pidäkään, joku oletus ei pidä paikkaansa, koska tunnetusti tulee enemmän sellaisia tutkimuksia, joissa se alkuoletus osoitetaan, että se pitääkin paikkansa. Tämä on tällainen yleinen trendi ja siihen vakavasti kiinnitetään huomiota, että se ei ole mikään, ei voida sanoa, että tiede on vääristynyt, mutta siis se on sellainen riski, joka on aina olemassa. Ja kun näitä malleja voidaan sitten, niissä on aina se elementti, että niitä voidaan rakennella ja tehdään niiden rakentamisessa valintoja, jopa siis valita sinne sellaisia asioita, joilla ei ole ihan sitä luonnon vastaavuutta, lisätä muuttujia, niin onko sitten houkutus tehdä poliittisesti korrekteja malleja, jos vähän kärjistetään. Ilmastomallejahan on syytetty tästä ja itse olen kauan sitten ollut mukana ympäristötutkimuksessa ja tiedän, että tämä on siellä todella kuuma aihe, että mitä tutkijat kertovat, niin se voi olla poliitikoille niin kuin elämän ja kuoleman kysymys ja sitä oletetaan tiettyjä asioita. Sanotaan sillä tavalla, että vielä 80-luvulla meillä Suomessa niin ilmansaasteet tulivat lounaisvirtausten mukana Länsi-Saksasta ja muualta Länsi-Euroopasta. Idästä ei oikeastaan tullut mitään. Jätän kuulijoille arvioitavaksi, että mistä tämmöinen poliittinen korrektius silloin kumpusi, mutta
tänä päivänä. Niitä tulee tietysti eri ilmansuunnista. Tähän nyt ainoa lääke sitten on se, että tämä on tutkimus on vertausarviointia ja se mallilla on tiettyjä kriteerejä, eli se pitää perustua fysikaalisiin tosiasioihin, kokeellisiin tuloksiin, niitä vastaan tehtyihin verifiointeihin, lähtökohdiltaan ja välituloksiltaan ja lopputuloksiltaan. Ja tunnistetaan siitä mallista sellaiset piirteet, jotka sinne saattaisi luoda jotain keinotekoista sinne sisälle. Noudatetaan siinä simuloinnissa alan hyviä käytäntöjä. Ei mennä niihin nyt sen tarkemmin, ne on aika teknisiä. Miten esimerkiksi, kun ei voida simuloida kovin suuria kappaleita, niin miten sitten siinä reunoilla tapahtuu. Sieltä helposti tulee semmoisia reunaefektejä, jotka vääristää tulosta. Se on yksi esimerkki. Ja mallit pitäisi julkaista koodeineen, eli nämä tieteelliset ohjelmat, mitä käytetään, niin nehän on julkaistu koodeineen. Nyt tuossa pisti silmään, että tässä Suomessa tehtiin näitä epidemiasimulointeja jossain vaiheessa, ja nämä päätöksenteon kriteereinä olevat simuloinnit, niin niitä ei julkaistu. Minusta ne pitäisi niin kuin julkaista samalla tavalla kuin kaikki tällaiset valtiollisen päätöksenteon kriteerit. Toki ymmärrän sen, että ne on pelottavia malleja, koska niissä lasketaan kuolleisuutta ja tällaisia asioita, että niitä ei haluta sillä tavalla kansan syvien rivien nähtäväksi, mutta siitä huolimatta ne pitäisi julkaista, miten lasketaan, minkälaisilla malleilla ne lasketaan. Ja tällainen näkökohta tähän sisältyy, joka myös niin kuin liittyy tieteelliseen selittämiseen siinä mielessä, että tässä on oltava tarkkana näiden kanssa. Että ei sitten tule houkutusta tehdä sellaista mieleistä mallia tai rahoittajan haluamaa tulosta. Viittasin jossain vaiheessa IPCC:n raporttiin. Se löytyy googlaamalla. Sieltä se on pitkä PDF-teksti, englanninkielinen, jossa on ihan lukukelpoinen, varmasti teille jokaiselle hyvin ymmärrettävä yhteenveto, jossa kuvataan sitä, että missä tilassa nämä ilmastomallit on. Se on muutaman vuoden ikäinen, että olivat sillä hetkellä. Eli ilmastomalleja syytetään tästä, että ne on hämäriä tai muuta, mutta mitään simuloinnin aluetta, ehkä atomistista simulointia lukuun ottamatta, ei ole arvioitu ja tarkasteltu niin perusteellisesti kuin näitä simulointimalleja, joka ei tarkoita, että ne mallit olisivat täydellisiä ja ne kertoisivat totuuden. Se kertoo vain sen, että se ei pidä paikkaansa, että ne olisivat jonkun salaliiton tekemiä ja niihin ei suhtauduttaisi kriittisesti. Tuossa on muutamia, mitä mä poimin sieltä. Mä en ole alan asiantuntija, että nuo käännökset on sitten pelkkiä tämmöisiä maallikon poimintoja, mutta mitä siellä lukee yhteenvedossa? Myrskyjen kulku pystytään simuloimaan karkeasti. Aerosolit on otettu mukaan useaan malliin. Siellä on erityyppisiä ilmastomalleja luokiteltu. Jos olette kiinnostuneita, siellä on, ja jos joku teille esittää väitteen, että ne mallit on täyttä huuhaata, niin viitatkaa tuohon raporttiin ja käskekää lukemaan ja palaamaan takaisin sitten, kun on lukenut. Jos joku kritisoi niitä perustellusti, niin sehän on ihan ok, mutta jos niitä kritisoidaan tutustumatta siihen, mikä työ niiden arvioinnissa on tehty, niin silloin tietysti se on mututuntumaa. No, arvatenkin siis suuri osa malleista on sitten vertaisarvioidussa lehdissä ja konferensseissa semmoisia, joita kritisoidaan. Olen itse pitänyt esitelmiä ja kyllä sieltä tulee kritiikkiä sitten ja joku tulee sitten konferenssitauolla ilmoittamaan, että kuule Juha, minä en usko siihen, mitä sinä väität. Alkaa keskustella. Ja sehän on ihan tervettä. No, lähestymme sitten loppua tässä aiheessa ja haluan lähettää sitten
kun aikaseminaari on tulossa, niin sitten tulevaan aikaan viestin. Yksi tällainen myytti simuloinnissa on se, että ajatellaan, että jos se aika kulkisikin askeleittain ihan oikeasti, eikä vain näissä simuloinneissa, niin voisiko se sitten tarkoittaa, että elämme jossakin simuloidussa todellisuudessa? No ei. Ensinnäkin fyysikot tai teoreettiset fyysikothan on jo sitten 20-luvulta lähtien niin leikitellyt ja tehneet malleja ajatuksella, että on kvantittunut aika. Niitä on useita malleja ja se ajatus on se, että aika ei ole jatkumo, joka kuvataan niin kuin reaaliluvuilla, jotka kulkee tasaisesti eteenpäin, vaan se kulkee jonkinlaisissa hyppäyksissä eteenpäin. Se on se, niin kuin ne mallien ydin. Ja kun aika kulkee hyppäyksissä eteenpäin siellä tietokoneessa, niin se ei nyt tarkoita sitten, että ne olisivat sama asia, koska me puhutaan ajasta ja hyppäyksistä, että nämä kvanttimekaaniset tarkastelut, teoreettiset tarkastelut, niin niissä se aika on ihan eri olio kuin mitä me nyt käsitetään tällä ajalla jossakin atomistisissa simuloinneissa, että siitä ei voida vetää niin kuin yhtäläisyysmerkkejä. Tai jos vedetään, niin täytyy ainakin vähintään selittää jonkun verran, että miten ne yhtäläisyysmerkit on siihen saatu. Että en tiedä, käsitelläänkö tätä aikaseminaarissa, mutta terveisiä sinne, että kvantittunut aika on mielenkiintoinen ja liittyy sitten tähän aiheeseen tällä tavalla. Yhteenvedon aika. Kiitos, että olette jaksaneet kuunnella. Kaikki näyttävät olevan hereillä pimeydestä huolimatta. Tietokonesimulointi on modernin luonnontieteen keskeinen työväline. Eli jos luonnontieteeseen perehtyy, niin kannattaa jossain määrin tätä aihetta miettiä. Simulointeja ei tarvitse itse tehdä, mutta ymmärtää se, että monet tulokset niin perustellaan tänä päivänä sillä tavalla, että ne on simuloituja tuloksia. Ja näillä tuloksilla on merkittävä yhteiskunnallinen vaikutus. Simulointi ei ole kokeiden tekemistä, se on päättelyä monimutkaista systeemeistä. Tätä ei ehkä paljon käsitelty, mutta ei tee teorioita tarpeettomaksi. Jokuhan on esittänyt, että miksei sitten vaan kaikkea simuloida, että meillä on niin kuin 10 000 simulointimalleja ja siinä meillä on luonnon koko kuva. No se ei ole kauhean elegantteja meiltä. Nämä mallit ei pysty vetämään samalla tavalla kuin hyvä teoria yhteen näitä tuloksia ja tämä teorialla ja simuloinnilla on kummallakin oma paikkansa tässä maailmassa. Teoreettinen työ on edelleen tärkeää ja vuorovaikutuksessaan se tapahtuu laskenta ja teoreetikot ja kokeelliset henkilöt työskentelevät yhdessä. Toivottavasti olen pystynyt välittämään myös sen kuvan, että simulointi on suhteellisen vaativaa silloin, kun sitä tehdään niin kuin tieteellisellä tarkkuudella. Ja se on myöskin aikaa ja rahaa vievää. Että se ei ole kovin helppoa siinä mielessä, mutta hauskaahan se on. Ja monella tavalla niin kuin mielenkiintoista. Ja sopii sellaisille henkilöille, jotka on pikkasen introvertteja ja viihtyy sen koneen ääressä. Täydellistä simulointimalleja ei ole luvassa, ei ole hyönteisestäkään täydellistä mallia tulossa. Ehkä viruksesta saamme jonkunnäköisen kokoonpanon, mutta ei sekään ehkä virusta kaikissa olosuhteissa kuvaa vuosikymmeniin vielä. Olen aika skeptinen sen suhteen, mutta hyviä osasuorituksia tullaan näkemään. Tämä tulee kehittymään. Ja uskon myös siihen, että tähän aiheeseen palataan tässä seurassa ja filosofien keskuudessa, koska se sitten luo tuo tavallaan tieteen filosofiaan uudenlaisen näkökulman. Kiitoksia mielenkiinnosta ja nyt on sitten kysymysten ja vastausten aika.
Tämähän on mielenkiintoista. Taputukset saivat valot syttymään. Kokeillaanko uudestaan? Mikrofonikin toimimaan. Nyt on punaista jo. Toimii, joo. No niin, kiitos vielä minunkin puolestani ja nyt aloitetaan sitten keskustelu. Tekniikka on saatu haltuun ilmeisesti sekä visuaalisesti että auditiivisesti. Ja täällä yritän haukan katsella etsiä nousevia käsiä. Sipilä. Joo, sanokaa sitten kaikki nimenne, kun teillä on naamaritkin päällä. Niin. Joo, oikein arvosit, on Heikki Sipilä. Minulla olisi tuosta ihan pieni kommentti tuosta simuloinnin ja kokeiden välisestä suhteesta. Että joillakin aloilla niin simuloinnit on niin hyviä, että niillä säästää valtavasti kokeiden tekemistä. Että tämmöisenä alana mä mainitsin säteilyn ja materiaan vuorovaikutuksen. Joo, että siellä esimerkiksi CERNissä on niin kehitetty varmaan monien miestyövuosien aikana niin malli, jossa tosiaan niin kuin röntgen- ja gammasäteilyn ja neutronin vuorovaikutusmateriaa voidaan laskea niin hyvinkin tarkasti, ettei kovin paljon kokeita tarvitse. Tietenkin lopputulosta voidaan sitten tarkastella. Mutta se käy ihan myöskin niin kuin insinööritieteisiin. Että mä olen teettänyt tästä aiheesta röntgenfluoressenssilla diplomityö yhdellä kaverilla. Ja varmaan tällä alalla huippusimulointi, joka ei varmasti ole julkisesti saatavana, niin nythän enää ei varmaan tarvitse räjäyttää ydinpommeja. Ne voidaan niin tarkasti simuloida laboratoriossa, että siinä ympäristö säästyy. Joo, juuri näin, että tämä atomistinen simulointi, niin sillä pystytään niin kuin esimerkiksi ionisoivaa säteilyä, niin sen vaikutuksia niin hyvin tarkasti tietyissä energiarajoissa niin kuin simuloimaan. Sitten kun mennään erittäin korkeisiin energioihin tai tietynlaisiin monimutkaisiin aineisiin, esimerkiksi johonkin nanovaahtoihin ja tämmöisiin, sitten tullaan ihan toisenlaiselle alueelle. Mutta niin tiettyissä alueissa niin se on todella pitkälle menevä. Et ei voidaan luottaa niin paljon, että ei tarvitse mitata enää sitten. Joo, kiitos. Nyt olisi kakkoskysymys. Esa Soini vissiin tuolla. Kiitos. Joo, kiitos Johan hyvästä esitelmästä. Ajatuksia taas herätti. Mielestäni siitä ei ole mitään anteeksi pyytämistä siinä, että tämä simulointi ei koskaan tule äärettömän tärkeäksi, koska kaikkihan, mitä me havaitsemme, on vain todellisuuden approksimaatiota. Ei me koskaan päästä ihan perille, koska meidän aistit on semmoista kuin ne on. Niin. Olisin sitten todennut tästä simuloinnista, että yksi esimerkki, kuinka pitkälle on edetty, että elokuvia tehdään sillä, että siellä ei yhtään näyttää luonnollista, mutta yhtään todellista ihmistä eikä maisemaa siinä. Kaikki on tietokoneen siellä tehtyä. Ei se vielä ehkä ihan perillä, mutta varmasti lähestyy. Se mun kysymys koskee sitä, että kuinka paljon tässä vasta tämä simulointi on kehittynyt vuosien mittaan aika nopeastikin. Ja siinä on näitä ohjelmointimenetelmiä ja teoriaakin, mutta nimenomaan tietokoneiden kehitys ja niiden nopeutuminen. Kuinka paljon se on niin kuin sinun mielestä niin kuin pelkästään tämä laskentakapasiteetin nopea kehitys, joka on aivan huimaava ollut. Ja toiseksi, että nyt se seuraava tällainen kvanttihyppy näihin kvanttitietokoneisiin, niin nehän pystyvät vain tietysti määrätynlaisiin ongelmiin pureutumaan, mutta onko niillä mitään ratkaisevaa merkitystä simulaatiossa? Ja vielä kolmas asia, että kun puhuttiin esitelmän tästä simulaatiohypoteesista, joka on hypoteesi eikä teoria, niin kuinka paljon laskentakapasiteettia vaaditaan tämän universumin simulointiin? Joo, lähdetään purkamaan lopusta alkuun, niin mun käsitys on se, että tämä simulaatiohypoteesin oletus siinä, että me eletään jossakin simuloidussa maailmassa, niin se ei onnistu millään laskentakapasiteetilla, että silloin täytyy olettaa, että on jotain sellaisia välineitä, josta me ei voida uneksia. Ja nämä kvanttitietokoneethan on tulossa ja varmasti sitten kun saadaan rakennettua luotettavasti toimiva kone, jota todella voidaan käyttää tutkimuksessa, niin sillä tullaan tekemään näitä tutkimuksia. Mitä se sitten on, miten nopeasti tämä tapahtuu, niin en uskalla lähteä arvioimaan, mutta jos ne lupaukset,
mitä on sanottu laskentakapasiteetista, toteutuu, niin toki silloinhan se mahdollistaa aivan erilaiset simulaatiot. Ja tämä ensimmäinen kysymys sitten oli se, että kuinka paljon on kapasiteetti kasvanut. No se kaikki kapasiteetti, mikä on käytettävissä, niin käytetään. Eli siis niin paljon kuin se nyt on 50-luvulta asti kasvanut. Eli 50-luvulla tehtiin näitä atomistisia simulaatioita niin, että simuloitiin tämmöistä niin kuin ideaalikaasua esimerkiksi. Ja siinä oli muutamia kymmeniä atomeja. Ja se vaati sitten ihan sen aikaisen supertietokoneen. Ja tänä päivänä me puhutaan, niin kuin se rutiinia on 10 miljoonien atomien simuloinnit. Mutta se ei ole se määrä yksin, vaan se tietenkin riippuu myös se, että miten monimutkaisia vuorovaikutuksia siellä on. Joo, kiitos. Mainitsit tuossa alussa vuosista puhuessasi niin luvun 50, että on niin kuin tämä ikä tässä harrastuksessa, että 50 vuoden takaa. No 57 oli muistaakseni ensimmäiset Fortranilla tehdyt. Joo. Niin Monen kappaleen simulointit julkaistu. suunnilleen 50 vuotta siitäkin on kulunut, kun Hans Andersin, jos muistatte miehen, niin hän oli ensimmäisiä tietojenkäsittelyopin professoreita Suomessa ja kävi sitten Amerikassa ja tuli sieltä intoa puhkuen Suomeen ja piti valtavan innostavan esitelmän simuloinnista Otaniemen suuressa salissa ja se jäi jotenkin mieleen ja silloin se oli enemmän ehkä tekniikkaa liittyvä se lähtökohta ja sulla oli nyt tieteeseen, niin miten näkisit tämän tieteen simuloinnin ja teknisen simuloinnin yhteistyön ja miten ne kietoutuu toisiinsa? No tietysti tekniikassa on paljon fysiikkaa ja kemiaa ja silloinhan ne simuloinnit on niitä samoja, eli tämmöinen materiaali ja lujuus ja niin kuin tässä tuli esille, nämä säteilytykset ja sellaiset, niin nehän on asioita, joita tehdään sitten ihan silloin, kun tekniikkaa sovelletaan käytännössä ja käytetään varmasti niin kuin monessa yhteydessä. Ja sitten on ihan oma alansa on tämä teollisten järjestelmien simulointi, josta muuten olen pitänyt Andersinin kanssa palaveria joskus 80-luvulla. On mietitty yhdessä näitä, mutta se jäi sitten vaille tuloksia, mutta simulointiahan käytetään sitten ihan logistiikkaprosessien, teollisuusprosessien simulointiin. Joo, kiitos. Täältä 3. kysymystä Haukan katseeni metsästä. Joo, ole hyvä. Kiitos. Simo Salo on nimeni. Haluaisin vähän kosketella tätä tieteellisen simuloinnin ja koulutussimuloinnin ja pelisimuloinnin rajapintaa tai sitä välimaailmaa, koska äkkiä tulee mieleen, muun muassa mainitsitte tämän materiaalien murtumisongelman ja sitten tulee mieleen lentokonesimulaatio, niin varmasti siellä lentokonesimulaatiossa ainakin voidaan hyödyntää tietoa, mikä liittyy taas materiaalien murtumiseen, koska siellähän syntyy siellä lentokonekoulutussimulaattorissa varmaan niitä tilanteita, joissa haetaan sitä rajapintaa, kuinka paljon se kone sitten kestää tietyissä tilanteissa, eikö nämä niin kuin tue kuitenkin toisiaan nämä maailmat, että siellä tieteellistä löydetään niitä faktaosasia, jotka sitten varmaan voidaan hyödyntää siellä koulutus- ja pelipuolella. Kyllä, siis varmasti lentokoneellahan tehdään lujuuslaskenta, joka tehdään niin kuin dynaamisesti varmaankin, näin uskoisin. Eli kuormitetaan sitä rakennetta erilaisilla voimilla ja katsotaan, että milloin siellä tapahtuu repeämiä. Ja se malli tietysti perustuu tietoon siitä, että miten ne käytettävät materiaalit käyttäytyy ja niiden materiaalien lujuuskäyttäytymisen niin kuin selvittämisessä voidaan sitten käyttää vaikka atomistista simulaatiota. Mutta varmasti ei niin kuin atomeista lähtien simuloida sitä konetta, vaan se on enemmän sitten, kun oli ne tasot tuossa, niin se on sitten semmoinen niin kuin kappaletason simulaatio. Ja sitten ihan oma
missä simulointisanaa käytetään, simulaattorisanaa on se, että on näitä ohjaamosimulaattoreita, jotka on sitten erittäin mielenkiintoisia. Niissä tapahtuu ihan kaikenlaisia asioita sitten. Ja Microsoft Flight Simulator on monen äijän lempilelu. Mutta se on ihan eri juttu, se on niin kuin peli ja siinä ne visuaaliset jutut, niin ne tehdään peliohjelmoinnin keinoin. Joo, kiitos. Puhuit tuosta determinismista ja sitten tämä simulaatio tietysti voi satunnaisgeneraattorin avulla tehdä sitä kaikkea, esimerkiksi millä matkitaan luovuutta, ainakin informaatioestetiikassa niin pyrittiin simuloimaan sekä taideteoksia että taiteen tekemistä ja näitä prosesseja. Ja aleatorisessa taiteessa niin voidaan tehdä niin kuin hirvittävä määrä erilaisia taideteoksia muuttamalla sitten parametrin avulla sitä hommaa ja stokastisia prosesseja, näitä Kullervo-Rainionkin systeemeitä on taiteen simuloinnissa käytetty, niin sehän tavallaan silloin tietokone antaa erilaisia tuloksia tarkoituksella niin kuin satunnaisgeneraattorin avulla, että se deterministinen taiteen simulointi sitten sivuutettiin. Mutta se tavallaan on kuitenkin rajallista niin, että kun aleatorisessa taiteessa tehdään ne kaikki mahdolliset taideteokset, niin sittenhän se päätyy siihen yhteen tulokseen. Se on niin kuin alusta saakka määrätty se kaikkien taideteosten joukko. Mutta se on aika hauskaa, että niistä voidaan tehdä taideteoksia, kun otetaan esimerkiksi 100 taulua, jotka on hyvin samantapaisia tai muuntelua, niin siitä tulee uusi hauska taulu sitten. Oletko sinä tätä tämmöistä inhimillistä luovuuden simulointiin törmännyt? Tekniikka, tiede ja taide kolmi on nyt kysymyksessä. Sinä aina yllätät laajalla sivistykselläsi minut. Nyt mennään semmoiselle alueelle, että en kyllä osaa sanoa yhtään mitään. Että sen olen nähnyt, että siis kasvojahan yhdistetään. Joo. Se ei ole varsinaista simulointia ja saadaan sitten esille semmoisia universaaleja kasvonpiirteitä. No mehän voidaan meidän puhelinkeskusta, jos me liittää sitten tämä taidedimensio. Me voidaan liittää. No niin. Vaan yksi kommentti siitä, että miten tätä satunnaismaailmaa ja determinismia, niin miten se näkyy yhden semmoisen ohjelmistotyyppien nimessä, niin kun neutronifysiikassa käytetään Monte Carlo-menetelmää. Joo, Monte Carlo-menetelmää, joo. Joo, tämä on yksi niistä, kun mainitsin, että on simulaatioita, jossa se aika on vähän erikoinen käsite, niin se on nimenomaan nämä Monte Carlo-simulaatiot, jossa simuloidaan kyllä tapahtumia, mutta siinä ei välttämättä ole sitten tämmöistä niin kuin ihan selkeää ajan kulua. No niin, se vie aikaa, joo. Joo, Monte Carlo-simulaatiot on, että se on hauska nimi. Ajanvientiin voisi kommenttina vähän semmoisen leikillisen esimerkin kertoa, kun perspektiivikuvia piirrettiin arkkitehtiosastolla niin kuin illasta aamuun, että se oli hyvin hidasta, kun se oli paljon pisteitä, mitkä piti konstruoida. Niin rehtori Hyyppä kutsui minut sitten tänne rehtorihuoneeseen ja lausui sitten oikein kiitokset siitä, kuinka arkkitehtiosasto käyttää eniten tietokoneaikaa teknisessä korkeakoulussa, eikä minulla ollut sydäntä sanoa, että se johtuu pelkästään perspektiivikuvista. No niin, sitten oli, saatiin 4. kysymys. Vai onko se jo 5? Kiitos. Joo, minä olen Teppo Mattsson. Kiitoksia todella oikein mielenkiintoista esitelmästä. Voi jäi pohdituttamaan se koneoppimisen kohta ja tekoälyn kehittyminen. Ja kun sanoit, että voisi syntyä semmoinen simulaatiomalli, joka selittää jotain asiaa jotenkin yllättävästi, sanotaan, että nyt keksittiin selitys tälle asialle, niin nyt mä en tietefilosofiasta oikein ymmärrä, mutta voisiko sen ajatella niin, että se monimutkainen koneoppinut simulointimalli onkin teoria,
jota testataan erilaisilla kokeilla. Ja silloin se voisi ollakin tavallaan aito selitys, jos se selittää tulevia, ennustaa havaintoja, vähän niin kuin mikä tahansa hyvä teoria selittää. Kyllä, juuri näinhän se parhaimmillaan voisi olla, että silloin ei väitetä, että se olisi se totuus sinänsä, mutta sanotaan, että tässä nyt tuli tämmöinen tulos, että nyt kannattaisi kokeilla, että tapahtuuko näin luonnossa ihan oikeasti. Sehän olisi parhaimmillaan sitä, ja itse asiassa tämä suurien tietomassojen louhintahan on vähän samantapaista, että sieltä toivotaan, että sieltä löytää sitten tämä ohjelmisto jotain sellaisia lainalaisuuksia, joita ei osata kysyä. Ja sitten sen perusteella alkaa ajatus lentämään ja tutkimus etenee. Kun perinteinen tilastollinen analyysihän on sitä, että testataan jotakin hypoteesia. Eli meillä on jokin lainalaisuus, jota yritetään katsoa, että näkyykö siellä datassa sellainen. Joo, kiitos. Täällä sitten 6. kysymystä vähän katsellaan. Meillä nyt on vielä yhdelle kysymykselle aikaa, mutta muistuttaisin siitä, että sitten kun varttia vailla lopetetaan, niin pitää todella tarmokkaasti pyrkiä kadulle, koska muuten voi jäädä rakennukseen pyörimään. Viimeistä kysymystä odotellessa esitän hyvin yleisen korvaavan pikkukysymyksen, että sivusit monessa kohtaa näitä käsitteitä selittäminen ja ymmärtäminen. Luonnontieteessähän usein puhutaan nimenomaan selittämisestä, kun halutaan olla täsmällisiä, mutta Jori Henrik von Wright on käsitellyt tätä Suomessa hyvin syvällisesti, näiden käsitteiden eroa, ja kuulisin mielelläni sinulta sitten, että mitä on niin kuin selittäminen ja mitä on kyky auttaa toinen ymmärtämään, onko niissä jotain eroa ja yhtäläisyyksiä? Niin, no Luonnon filosofialta käsitän sen sillä tavalla, että selittäminen on nimenomaan argumentointia, eli se pystytään esimerkiksi kirjoittamaan paperille ja toinen ihminen se voi lukea ja tulla vakuuttuneeksi selityksestä tai sitten ei. Ja ymmärtäminen on meidän kognitiivinen prosessi, tapahtuu pään sisällä, että me tullaan siihen, meille tulee semmoinen, niin kuin nykyisin sanotaan, fiilis, että kyllähän tämä asia täytyy näin olla. No uiko se fiilis tieteeseenkin? Minusta se on välttämätöntä, koska Hyvä. Ihmiset tekevät tiedettä, niin jos meillä ei olisi siellä päässä mitään, niin miten me sitä tiedettä tehtäisiin? Kyllä meidän täytyy se luottamus saavuttaa siihen, mitä me tieteeksi katsomme. Ja se syntyy näiden niin kuin selitysten pohjalta. Niin, tässähän on yksi ilta sitten tieteen ja taiteen ja humanismin kesken, että ehkä tähän on pikkuhiljaa hyvä lopettaa. Ei kellekään jäänyt sitten kysymyksen janoon. Kiitos osallistumisesta ja mainostinkin jo seuraavaa tilaisuutta sitten ihan alussa. Ja sitten on yleensä annettu vielä summa-aplodit, että pyytäisin pikku aplodit vielä. Kiitoksia paljon. Turvallista kotimatkaa.